Hei, osaisitteko sanoa, missä ostoskärryt ovat? Hei, osaisitteko sanoa, missä ostoskärryt ovat? Hyvää päivää, ostoskärryt ovat sisäänkäynnin luona. Hyvää päivää, ostoskärryt ovat sisäänkäynnin luona. Katsoin sieltä, mutta niitä ei ole. Katsoin sieltä, mutta niitä ei ole. Katsokaa oikealle, isojen lasiovien taakse. Katsokaa oikealle, isojen lasiovien taakse. Ahaa, nyt näen ne tuolla. Ahaa, nyt näen ne tuolla. Tarvitsetteko ison vai pienen kärryn? Tarvitsetteko ison vai pienen kärryn? Tarvitsen ison kärryn monille ostoksille. Tarvitsen ison kärryn monille ostoksille. Isoon kärryyn tarvitaan kolikko. Isoon kärryyn tarvitaan kolikko. Minulla onkin kolikko mukana. Minulla onkin kolikko mukana. Jos se ei onnistu, ottakaa kori tästä. Jos se ei onnistu, ottakaa kori tästä. Kiitos, yritän ottaa ison kärryn. Kiitos, yritän ottaa ison kärryn. Hyvä on, mukavia ostoshetkiä kaupassamme. Hyvä on, mukavia ostoshetkiä kaupassamme. Missä täällä on maitotuoteosasto? Missä täällä on maitotuoteosasto? Menkää suoraan ja kääntykää siellä vasemmalle. Menkää suoraan ja kääntykää siellä vasemmalle. Onko se tuoreleipäosaston vieressä? Onko se tuoreleipäosaston vieressä? Ei, se on kalakaappeja vastapäätä. Ei, se on kalakaappeja vastapäätä. Etsin tuoretta maitoa ja jogurttia. Etsin tuoretta maitoa ja jogurttia. Tuore maito on keskihyllyllä. Tuore maito on keskihyllyllä. Entä mistä löydän smetanaa? Entä mistä löydän smetanaa? Smetana on tuore juuston vieressä. Smetana on tuore juuston vieressä. Kiitos, menen nyt etsimään sen. Kiitos, menen nyt etsimään sen. Siellä on nyt iso valikoima tuoreita tuotteita. Siellä on nyt iso valikoima tuoreita tuotteita. Hienoa, minun täytyy ostaa paljon kaikenlaista. Hienoa, minun täytyy ostaa paljon kaikenlaista. Jos ette löydä, kysykää minulta uudestaan. Jos ette löydä, kysykää minulta uudestaan. Onko tämä vaalea leipä tuoretta tänään? Onko tämä vaalea leipä tuoretta tänään? Kyllä, leivoimme sen tunti sitten. Kyllä, leivoimme sen tunti sitten. Se näyttää todella pehmeältä ja hyvältä. Se näyttää todella pehmeältä ja hyvältä. Tämä on suosituin vehnäleipämme. Tämä on suosituin vehnäleipämme. Onko teillä sokeritonta leipää? Onko teillä sokeritonta leipää? Kyllä, katsokaa alahyllyä oikealla. Kyllä, katsokaa alahyllyä oikealla. Näen tuolla tummaa ruisleipää. Näen tuolla tummaa ruisleipää. Se on hyvin terveellistä ja säilyy pitkään. Se on hyvin terveellistä ja säilyy pitkään. Otan yhden limpun tätä leipää. Otan yhden limpun tätä leipää.
Tarvitseeko leipä viipaloida palasiksi? Tarvitseeko leipä viipaloida palasiksi? Ei, viipaloin sen itse kotona. Ei, viipaloin sen itse kotona. Hyvä on, laittakaa se paperipussiin. Hyvä on, laittakaa se paperipussiin. Missä voin punnita nämä omenat? Missä voin punnita nämä omenat? Vaaka on tämän salin keskellä. Vaaka on tämän salin keskellä. Pitääkö minun itse liimata hintalappu? Pitääkö minun itse liimata hintalappu? Kyllä, laittakaa pussi vaalle nyt. Kyllä, laittakaa pussi vaalle nyt. En näe omenoiden koodia. En näe omenoiden koodia. Koodi lukee hintalapussa numero 5. Koodi lukee hintalapussa numero 5. Painoin 5 ja vihreää nappia. Painoin 5 ja vihreää nappia. Ottakaa nyt tarra ja liimatkaa se. Ottakaa nyt tarra ja liimatkaa se. Pitääkö banaanit punnita pussissa? Pitääkö banaanit punnita pussissa? Ei, banaanit punnitaan kassalla. Ei, banaanit punnitaan kassalla. Ymmärretty, jatkan sitten valitsemista. Ymmärretty, jatkan sitten valitsemista. Älkää unohtako punnita pääryneitä ja appelsiineja. Älkää unohtako punnita pääryneitä ja appelsiineja. En löydä pyykinpesuainetta. En löydä pyykinpesuainetta. Kodinkemikaalit ovat 4. käytävällä. Kodinkemikaalit ovat 4. käytävällä. Onko se shampoiden ja saippuoiden vieressä? Onko se shampoiden ja saippuoiden vieressä? Kyllä, se on kosmetiikasta seuraava rivi. Kyllä, se on kosmetiikasta seuraava rivi. Tarvitsen pesuainetta lastenvaatteille. Tarvitsen pesuainetta lastenvaatteille. Meillä on hypoallergeenista pesujauhetta laatikossa. Meillä on hypoallergeenista pesujauhetta laatikossa. Onko se ylä- vai alahyllyllä? Onko se ylä- vai alahyllyllä? Se on aivan keskellä, valkoisessa pakkauksessa. Se on aivan keskellä, valkoisessa pakkauksessa. Etsin myös huuhteluainetta. Etsin myös huuhteluainetta. Huuhteluaineet ovat pyykinpesujauheiden vasemmalla puolella. Huuhteluaineet ovat pyykinpesujauheiden vasemmalla puolella. Kiitos, menen sinne osastolle. Kiitos, menen sinne osastolle. Kiinnittäkää huomiota keltaisiin tarjouslappuihin. Kiinnittäkää huomiota keltaisiin tarjouslappuihin. Suosittelisitteko hyvää ruokaa kissalleni? Suosittelisitteko hyvää ruokaa kissalleni? Tykkääkö kissanne kuiva- vai märkäruuasta? Tykkääkö kissanne kuiva- vai märkäruuasta? Se pitää enemmän märkäruoasta kanalla. Se pitää enemmän märkäruoasta kanalla. Ottakaa näitä säilykkeitä sinisissä purkeissa. Ottakaa näitä säilykkeitä sinisissä purkeissa. Onko tämä hyvä merkki aikuisille kissoille? Onko tämä hyvä merkki aikuisille kissoille? Kyllä,
niissä on paljon luonnollista lihaa ja vitamiineja. Kyllä, niissä on paljon luonnollista lihaa ja vitamiineja. Paljonko yksi tällainen pieni purkki maksaa? Paljonko yksi tällainen pieni purkki maksaa? Hinta lukee tässä $2 kappale. Hinta lukee tässä $2 kappale. Otan 5 purkkia kokeiluun. Otan 5 purkkia kokeiluun. Parasta ennenpäiväis on purkin pohjassa. Parasta ennenpäiväis on purkin pohjassa. Näen, että päiväs on oikein hyvä. Näen, että päiväs on oikein hyvä. Kissanne pitää varmasti tästä ruuasta. Kissanne pitää varmasti tästä ruuasta. Paljonko tämä koiranlelu maksaa? Paljonko tämä koiranlelu maksaa? Eikö tässä lelussa ole hintalappua? Eikö tässä lelussa ole hintalappua? Ei, etsin hintaa, mutten löytänyt. Ei, etsin hintaa, mutten löytänyt. Antakaa lelu minulle, tarkistan hinnan. Antakaa lelu minulle, tarkistan hinnan. Koirani pitää kovasti kumipalloista. Koirani pitää kovasti kumipalloista. Tämä punainen pallo maksaa $5. Tämä punainen pallo maksaa $5. Se on vähän kallis yksinkertaiseksi leluksi. Se on vähän kallis yksinkertaiseksi leluksi. Mutta tämä materiaali on erittäin kestävää ja laadukasta. Mutta tämä materiaali on erittäin kestävää ja laadukasta. Hyvä on, ostan sen koiralle. Hyvä on, ostan sen koiralle. Voitte laittaa sen muiden ostosten joukkoon. Voitte laittaa sen muiden ostosten joukkoon. Toivottavasti koira ei pureskele sitä rikki heti. Toivottavasti koira ei pureskele sitä rikki heti. Valmistaja myöntää tälle tuotteelle takuun. Valmistaja myöntää tälle tuotteelle takuun. Laitoin kaikki ostokset hihnalle. Laitoin kaikki ostokset hihnalle. Hyvä on. Onko teillä kanta-asiakaskorttiamme? Hyvä on. Onko teillä kanta-asiakaskorttiamme? Kyllä, annan teille kortin nyt. Kyllä, annan teille kortin nyt. Näyttäkää sitä lukijalle tässä. Näyttäkää sitä lukijalle tässä. Luki ja ei jostain syystä lue korttiani. Luki ja ei jostain syystä lue korttiani. Minäpä syötän numeron käsin nyt. Minäpä syötän numeron käsin nyt. Numero lukee kortin kääntöpuolella. Numero lukee kortin kääntöpuolella. Syötin koodin, alennus kirjautui onnistuneesti. Syötin koodin, alennus kirjautui onnistuneesti. Paljonko alennusta tuli yhteensä? Paljonko alennusta tuli yhteensä? Säästitte tänään melkein $3. Säästitte tänään melkein $3. Se on oikein mukavaa, kiitos Paljon. Se on oikein mukavaa, kiitos Paljon. Arvostamme kanta-asiakkaitamme. Arvostamme kanta-asiakkaitamme. Tarvitsen yhden ison muovikassin, kiitos. Tarvitsen yhden ison muovikassin,
Kiitos. Pussi maksaa 10 senttiä, lisäsin sen. Pussi maksaa 10 senttiä, lisäsin sen. Selvä. Haluan maksaa kortilla. Selvä. Haluan maksaa kortilla. Syöttäkää kortti päätteeseen ja odottakaa. Syöttäkää kortti päätteeseen ja odottakaa. Pääte pyytää syöttämään tunnusluvun. Pääte pyytää syöttämään tunnusluvun. Näppäilkää 4 numeroa ja painakaa vihreää. Näppäilkää 4 numeroa ja painakaa vihreää. Syötin koodin, mitä teen seuraavaksi? Syötin koodin, mitä teen seuraavaksi? Odottakaa, kunnes ruudulle ilmestyy oikein merkki. Odottakaa, kunnes ruudulle ilmestyy oikein merkki. Näen tekstin, että maksu onnistui. Näen tekstin, että maksu onnistui. Nyt voitte ottaa kortin päätteestä. Nyt voitte ottaa kortin päätteestä. Kiitos, laitan kortin lompakkoon. Kiitos, laitan kortin lompakkoon. Voitte alkaa pakata ostoksianne pussiin. Voitte alkaa pakata ostoksianne pussiin. Saanko kuitin ostoksista? Saanko kuitin ostoksista? Kyllä, totta kai, tässä on paperikuittinne. Kyllä, totta kai, tässä on paperikuittinne. Kiitos. Tarkistan ostoslistani. Kiitos. Tarkistan ostoslistani. Kaiken pitäisi olla oikein, tarkistin sen. Kaiken pitäisi olla oikein, tarkistin sen. Kyllä, hinnat täsmäävät, kaikki on kunnossa. Kyllä, hinnat täsmäävät, kaikki on kunnossa. Kiitos, että valitsitte ruokakauppamme. Kiitos, että valitsitte ruokakauppamme. Mihin asti olette auki tänään? Mihin asti olette auki tänään? Olemme auki iltakymmeneen asti. Olemme auki iltakymmeneen asti. Hienoa, tulen uudestaan tällä viikolla. Hienoa, tulen uudestaan tällä viikolla. Tulkaa uudestaan, meille tulee tuore kuorma. Tulkaa uudestaan, meille tulee tuore kuorma. Hyvää illan jatkoa, näkemiin. Hyvää illan jatkoa, näkemiin. Kaikkea hyvää, näkemiin, odotamme teitä. Kaikkea hyvää, näkemiin, odotamme teitä.